tää kun ei voi elämässä olla sitä paria poutapäivää millään, että jos paikat kuivana ja hommat onnistus. Ei sitten näköjään jää. Traktori on vallotettu polttopuilla. Se oli pakko saada nyt ne tehdä, niin... No siinä, se olisi paljon sopivampi tähän hommaa. Sitten olet yksin ja lykkää tuota jarrut vappaalle ja lähdet jollakin toisella työntään kautta lykkäähän, niin tahtoo olla vähän kiire tulla kuskille. Hän pitää luova kahvitauko ja suunnitella. Aion kipata siihen ja lykätä kasalle nuo tavarat. Märkää, voi että kun olisi aika. Mutta kun ei oo aika.
mitä paskaa. Thank you.
hyvää tulee siitäkin. Tää vaan antaa kuivaa tuo. Tää tuo mollukka tuolla paistaa, niin... Tää pitää ruokkisia ja haavisia. Tuota niin... Jos tämä vähän paranis tämä tilanne, sen tästä tuo joudut siellä... Siellä jonkkassa tuo Volvo, sen parlokin laitto ja tässä sepeliä hakija, niin tuota. Ja varmaan tuo parlokki siihen ruumotat kiinni takaa. Jos se saisi täältä vaihettua pois, mutta... Kusenkaan kun se kuivas tuo pinta, niin se kulkisi ihan hyvin. Vähän märkää. Jos ei muuta, niin saa käännettyä ympäri, tää vettää sitten tällä nelosilla. Ei siinä jatketa pakottaa.